Helena Ahti-Hallberg, kerroit mulle, että sulla on siis ensi viikonloppuna tulossa tanssikilpailut. Kerro siitä lisää. Mitä on luvassa? 27. päivä lauantaina on vanhalla ylioppilastalolla todellista tanssijuhlaa, koska meillä on ikään kuin tämmöiset tavistanssitähtien kanssa kilpailut. Eli kuka tahansa saa osallistua ja siellä sitten esimerkiksi Matti Puro tanssii, olisiko 5 vai 6 eri partnerin kanssa. Ja kaikki nämä meidän tanssitähdet nähdään siellä lattialla ja tunnelma tulee olemaan huikea taas kerran. Eli siellä on kuitenkin nämä tähtivalmentajat, jotka tanssii sitten näiden ei-ammattilaistanssijoiden kanssa. Kyllä, että siellä saattaa tähtivalmentajalla päivän aikana jopa 60-70 tanssia, mikä on aika hurja määrä yhdelle päivälle, mutta että se on tanssin iloa kaikille. Musta on tärkeää, että tanssi ei ole vaan tähtioppilaille, jotka on julkisuudesta tuttuja, vaan että se on jokaiselle mahdollisuus päästä kokea se tanssi-ilo ammattilaisen parina. Nähdäänkö sua tanssiparketilla vai oot sä enemmän tuotantopuolella? No mä oon kilpailun järjestäjänä siellä, eli mä oon joka paikka höylä, joka juoksee sammuttamaan tulipaloja sinne tänne ja tonne, eli tanssiparketilla ei valitettavasti nähdä. Mitä se on vaatinut? Kuinka paljon se on vaatinut työtä tuommoiseen kilpailun järjestäminen sulta? Onko se koko vuoden projekti vai onko se vielä pidempi? No me yleensä tehdään 2 kilpailua vuodessa, eli heti kun edellinen on loppu, niin me aloitetaan seuraavan järjestelyt. Et se on semmoinen 1,5 vuoden projekti, puukkaa tuomarit ja hoitaa markkinointia, varat tilat ja tehdä aikataulu ja sitten tehdä uusi aikataulu, kun se ei ollutkaan hyvä ja sitten taas 3. versio, että kyllä se on niinku aika semmoinen iso työrupeama, mutta hirveän antoisa, koska se riemu siellä tulevana lauantainakin tulee olemaan kyllä hyvin palkitseva. Itse valmentamaan sitten tässä tämän kaiken lomassa, kun miettii, että sä TTK:ta tuomaroit tällä hetkellä, sitten on tämä kilpailu, niin onko se lisäksi valmennettavia? Se joka päivä. Et olisiko mulla huominen ainoa päivä koko syksyn aikana, kun mä en opeta, kun mä seison täällä messuilla koko päivän, mutta tältäkin mä tänään lähden tuosta salille iltapäiväksi opettamaan. Et kyllä se kuuluu totta kai mun normiarkeen. Kuinka paljon sä itse tanssit tänä päivänä? No, joka päivä opettaessa, mutta kyllä se siihen opettamiseen jää, että kun on 6 tuntiakin opettanut, niin kyllä siinä niin kuin tanssihalut on jo käytetty sen päivän osalta. Että ei ole semmoista oloa, että haluaisi lähteä johonkin lavatansseihin enää työpäivän jälkeen? Valitettavasti, kyllä mulla on aika mehut pois sitten illalla, kun kaatuu sänkyyn.